Terve. Heippa! Kahvilla. Noniin. Mitenkäs, kuinka Mika meidän yhteistyö oikein alkas silloin? Joo, mähän käyn tässä kahvilla aina silloin tällöin, niin mä kysyn silloin sitä, että kun teillä on tätä verkkokauppaa, että onnistuisiko se tehdä meille reserviläispiirille tämmöinen verkkokauppa. Ja sitä ruvettiin tässä sitten kahvikupin ääressä silloin keskustelemaan. Niin. Joo, ja sitten jotain tällaista hupparia. Joo, oliko se niin? Joo, oli silloin joo. sitten samaan aikaan ruvettiin miettiä, että joku huppari voisi olla semmoinen tuolla. Ja siitähän se lähti silloin matkaan tää. Kyllä. Sitten me tehtiin sulle toi huppari, joo. Sä suunnittelit noi logot, että kuinka laitetaan ja sitten se näytti hyvältä. Joo, niin on. Ja mullahan on tuolla aina hyllys yleensä hupparia, kaikkia kokoja. Joo. Ja sitten meidän siellä verkkokaupassa ressusop.lakeudentyövaate.fi, niin siellä on nyt sitten toi hupparin kuva ja sieltä pystyy kuka vaan tilata. Ja tämähän on tosi laadukas. Väki, joka on tätä käyttänyt, niin sanoo, että melkein vaan parantuu pitäessä. Kyllä. Että tämä on niin kuin tosi tykätty ollut. Ja kyllä, ja se on hyvän näköinen ja se on meidän tuommoinen luottotuote kyllä. Ja noi logot näyttää siinä kyllä tosi hyvin. Joo, ja näinhän ajateltu, että lähdetään tästä matkaan ja katsotaan kuinka se lähtöä käyntiin. Että nythän siellä Ressusopissa on myös pipoa ja lippis on tulossa heti kun mä saan sen sinne, mutta ollaan puhuttu, että voisi olla joskus teepaitaa tai jotain, mutta ainakin toi huppari nyt on semmoinen tosi monitoiminen, kun sitä voi käyttää kesää, talvea. Kyllä. Mutta kuinka se on lähtenyt käyntiin nyt sitten? Että aivan hyvin. Kyllä sieltä on muutamia tilauksia tullut ja aika nopealla aikataululla mä oon pystynyt niitä nyt vielä toteuttaa toistaiseksi. Et toki sitten aina jos on kiirettä enemmän, niin sitten kestää vähän kauemman, koska mun pitää käsin tehdä nuo painatukset niihin, niin siinä on aina oma aikansa menee sit, mutta muutamasta päivästä 1,5 viikkoon yleensä on toimitus. Joo. Ja tämä huppari on mahtava, koska siitä pystyy kyllä jokainen ottaa sen oikein oman koon, mitä normaalistikin käyttää. Nimenomaan. Niin tämä oli justiin se, mullekin justiin se koko, mikä on niinku oikea koko. Nyt se on niinku helppo tilata tämä takki, koska koko on oikea. Aivan. Sitten siellä verkkokauppaan mä laitoin sinne nyt ne niinku kainalomitat, että se voi helpottaa joitakin sitten siinä tilausvaiheessa, mutta että kun toi on kuitenkin semmoinen niinku kustomoitu tuote, jonka mä painan asiakkaalle, niin sitten se vaihto on hankala ehkä, että yritetään pyrkiä siihen, että kaikki löytäisi sen oikein koon ja aina voi soittaa, niin mä pystyn sitten neuvoa. Osaan kyllä hyvin neuvoa asiakasta sitten, että kumpi koko, jos on 2 koon välillä, että mitä kannattaa sitten tehdä, että löytyisi se oikein. Joo, ja mä näin yhden asiakkaan, jolla oli eri logoilla tämä ja tunnistin takin, niin tykkäsi ja sanoi, että se on parantunut vaan pitäisi ja se on pysynyt se sama, tämä on sellainen napakkakangas, niin se on pysynyt tosi hyvä tuote, että melkein voi sanoa, että sattuu onnistumaan. Kyllä. Uutena tuotteena myös lippis. Tämä on semmoinen meidän suosituin lippismalli, ihan perus kaarvalippa ja sitten täällä takana tämmöinen muovisäätö. Niin tämä tulee sinne myös, on tulossa näillä näppäimillä, kun mä saan vaan sen sinne julkaistua. Mutta nämä on semmoiset tuotteet, mitä sieltä Ressusopin kaupasta löytyy. Ja, nämä on ihan one size, eli käy kaikille ja hupparista sitten löytyy useampi eri koko ja uskaltaa ottaa sen oman normaalin koon.